Junasta jääneet. Setämiesten spekulointia. Oliko ennen hyvin? Isäntinä sihteeri Välimäki ja paappa Makkonen. Tervetuloa Junasta jääneet podcastin pariin. Täällä äänessä kaksi elannon eläkeputkessa olevaa varastomiestä, joilla pakkaa mennä omat ja osuuskaupan rahat sekaisin. Eli paappa Makkonen ja sihteeri Välimäki. Ja aiheena meillä tänään kauppasa, joka kannattaa ja saunassa pestää, vai miten se menee? Kyllä. Miten sihteeri Välimäki, kesä on lusittu ja koivusta tippuu lehdet, onko nyt kivaa? Nyt on. Niin sulla onko kesäloma? Mulla on kesäloma, nyt on niin kuin muutama päivä ollut ja tämähän on aivan loistava. Onneksi olkoon. Kiitos. Mitä meinaat lomalla tehdä, uida ja... En mä meinaa tehdä oikein mitään, mä vaan lomailen. Terskan ympäriajoa. Kyllä, vähän pyöräilyä ja syömistä ja nukkumista. Mä oon tuosta sekannut, kun sä päivittelet tuonne someen, että Terskan ympäriajo, niin ymmärtääkö kaikki sitä? Minä kyllä ymmärrän. Mutta... Mä veikkaan, että sä oot ehkä ainut. Sanotaan, että palaute on ollut sen tyyppistä, että ei sitä nyt hirveästi kukaan ole ymmärtänyt. Että... Eikö mä tässä viime aikana, kun jos joku on seurannut näitä A-studioita, mä oon pannut ne poikottiin. Nyt pitää olla todella tarkkana, mitä sanoo. Kyllä, näin ja on. mitenkä sanoo. Aiheella ei ole väliä, mutta mitenkä sanoo, se on tärkeää. Juuri tämä. Mä eilen justiin katsoin illalla A-studiota. Ja kyllä se on aika hyvä niin kuin siinä, jos haluaa jotenkin nostaa verenpainetta. Niin. Siis mähän on ollut tällainen niin kuin A-studioiden, tällainen A-tolkkien ja kaikkien poliittisten ohjelmien suurkuluttaja. No kun mähän tavallaan on kans, mä niinku tavallaan niinku tykkään niitä katsoa ja tykkään vähän niinku, että tiedän missä niinku mennään, mutta sitten toisaalta se ottaa hermoon aivan järjettömästi. Mä oon tehnyt niin radikaali ratkausta, mä oon pannut poikottiin. Ai ihan kokonaan? No en oo siis, eilenkin vaihdin koripalloa, mä en jaksa. Katsoitko sä niinku uutisia tai sellaisia yleensä? Joo, katon, mutta siis mulla on nyt nämä A-studiot ja A-tologit ja nämä motit ynnä muut, niin ne on jäänyt mulla nyt... Niin kuin, ei pystyen. Ei kun mä en vaan pysty, mulla pitää sappi, verenpaine. Joo, kyllä. Tässä iässä on vaarallista. Alkaa olla jo kyllä hengenvaarallista, totta. Kyllä kannattaakin varmaan kääntää kanavaa, jos niinku tolla lailla ottaa hermoa. Mutta mennäänkö tuohon aiheeseen? Mennään Sydänkylien miehet rupeaa nyt keskustelemaan kauppa-asioista. Kaupasta. Mikä on sulla varhaisin muisto? Me nyt joudutaan mennä Lapuan Ylikylään. Kyllä, mutta mennään mielellään, ei se haittaa. Siellähän oli 2 kauppaa. Niin oli jo silloin, se nyt on ollut jotain 80-luvun alkua, kun itse on niinku siinä koulussa käynyt, niin silloin siinä oli tämä osuuskaupan sivukonttori, sivupiste siinä ikään kuin aivan koulun lähellä, ja sehän oli tavallaan niin kuin, vähän sellainen niin kokoontumispaikka, niin kuin, kun mentiin aamulla kouluun, niin silloinhan oli jotenkin sellainen erikoinen, kun näin aikuisenahan, niin kuin, jos menee jonnekin, niin menee aina niin kuin, ehkä niin kuin minuuttia vaille on korkeintaan paikalla, mutta silloin kun ala-asteella kun oltiin koulussa, niin jotenkin, että jos se koulu alkoi niin kuin 9, niin siinä oltiin niin kuin siinä osuuskaupan pihalla viimeistään niin kuin 8:30, että niin kuin siinä oli niin kuin sitä peliaikaa jotenkin aina valtavasti. Eli niin kuin eläkeläiset. Niin, justiin sama, että jos taksi tulee hakemaan 8 aamulla, niin viimeistään 6:30 ollaan niin kuin ulkotakki päällä odottamassa. Että ehkä juuri sama vähän. Ja Niin, se kauppa oli vähän sellainen, niin kuin, että siinä pyörittiin ennen koulua ja sitten koulun jälkeen ja käytiin niin kuin aina jotain sieltä hakea sitten, että lähinnä nyt varmaan niin kuin karkkia siihen aikaan, sitten 2 vuotta myöhemmin ehkä jo tupakkia, mutta ei nyt mennä siihen. Mutta niin, se oli sellainen aika tärkeä paikka. Kaupat oli siihen aikaan sellaisia niin kuin... Varmaan vieläkin, jossa se on, mutta ne oli vähän sellaisia kylän keskuksia. Siinä oli kylänmiehet, se oli muuten mahtavaa. Varaston portailla. Kyllä. Toisenlaisten harrastuksen parissa. Siihenkin muuten, nyt kun otit asian puheeksi, niin itsellähän on siitä myös sellaisia aika mielenkiintoisia muistoja. Jotenkin nyt tulee mieleen juuri näistä kylänmiehistä, että siinä kun pyörittiin, niin sehän oli niinku, mä muistan, että mä oon joskus niinku silloin ajat niinku vähän silleen ihaillen niinku katsellut sitä touhua, että
vähän niin kuin kaljaa ja sitten juttuahan tuli niin kuin aika lailla ja sellainen hyvä meininki, niin mä muistan, että mä joskus ajattelin, että tollaiseksi mä niin kuin haluan aikuisena, että tossa on niin kuin se tavoite jotenkin, että tuo on mahtavan näköistä. No sitä nyt tietysti vähän jossain vaiheessa sellaista sitten olikin, mutta ei ne aivan samanlaista. Ei, siis mäkin muistan, että Tiiställäkin oli silloin, oliko 6 kauppaa muistaakseni parhaimmillaan. Ja 6 on niin kuin aika, se on jo todella paljon. Mä lasken tästä, pitääkö laittaa lasit? Totta kai pitää laittaa, koska ei se muuten näe. Lakkitehdas, Autiomäki, osuuskauppa, Paavola, osuuskauppa, Ämmälä, osuuskauppa Tiisteekin. Kyllä mä 16 saan. Se on aika paljon, kyllä. Sitten oli vielä tietysti tarina, joka edelleen, ja sitten 3 pankkia ja parturi ja huoltoasema. Mutta jos palataan tähän kauppa-asiaan, niin Tiiställäkin niissä eri kauppojen portailla ja varastojen, varsinkin ne, muistaakseni pitkät maitolaiturit. Joo, kyllä, juuri. Niin siellä oli nämä kylänmiehet kanssa. Ja hyvä meininki. Ja Tiistellä oli yksi kauppa, missä oli naula. Joo, mä tiedän sen, kyllä. Sitä moni ihmetteli, mikä se naula on, niin siellä oli äijät virittänyt sellaisen pitkän naulan seinään ja kääntynyt, sillä sai justiin Lapin kultapulloa auki. Mekaniikka. Ja tässä nyt varmaan jollakin särähtää korvaan nuoremmilla ihmisillä varsinkin, että siellä pyöri ne kylänmiehet keskikaljapullojen kanssa ja Norttiaskeen kanssa. Sitten siellä pyörittiin me lapset samassa pihassa. Se voisi olla niin kuin varsinkin tänä päivänä, niin sitä voitaisiin niin kuin kavahtaa jotenkin, että herra jestas. Siellähän kuuli niin kuin, aiheethan niin kuin oli hyvin laaja kirjo jotenkin. Siinä mentiin niin kuin aivan kaikki jotenkin päivän mittaan, kun siellä pyöri ja kuunteli, että siellä puhuttiin jo sellaisiakin, jotka nyt ei välttämättä olisi ehkä aivan niin kuin ollut lastenkorviin tarkoitettu, mutta en mä ainakaan, mulla ainakaan tule mielenkään, että mun vanhemmat olisi niin kuin sanonut, että ei voi mennä sinne. Ei, mulla ainakaan ei, ja se kai oli niin kuin varmaan sen ajan niin kuin ihan normaali kuvio, mutta jotenkin nykyään, kun tuntuu, että siellä sai niin kuin alkoholi- ja seksuaalivalistuksen samaan. No se on ollut itse asiassa ainut, mistä seksuaalivalistuksen siihen aikaan sai. Että ne on sitä ei hoidettu koulussa silloin, vaan se hoidettiin lastauslaiturilla osuuskaupan sivupisteessä. Mutta musta ne oli hienoja paikkoja, sääli, että niitä ei enää niin paljon ole. Mutta mietipä niin kuin näin sivukylänäkökulmasta, niin kuin jos mietitään näitä kylänmiehiä justiin, että minkälainen hetki se on ollut, onko se nyt ollut 1969, kun keskiolut on niin kuin vapautunut 69 tai 68, jompikumpi. Niin onhan se nyt ollut niin kuin valtava jotenkin siis sellainen, jotenkin se sellainen, että niin kuin joka päivä lähdetään niin kuin vähän kauppaan ja sitten siinä niin kuin otetaan toistakymmentä pottia. Se on ollut varmaan mieletön vapauden fiilis. Nimenomaan juuri tämä. Onkohan mitään niin radikaalia sen jälkeen pitkään aikaan tullut? No ei, varmaan. Mikä on se seuraava? Varmaan niin kuin 2 asiaa, mitkä on tärkeimpiä, niin se kun on keksitty puhelin ja toinen on ollut tuo keskioluen vapautuminen. Mutta siis siellähän kuuli kaikki tarinat, niin kuin sä sanot, ja ne oli mun mielestä ne kylänmiehet siellä, niillä oli niin kuin, no se oli vähän sellainen niin kuin paikallinen A-studio. Kyllä, joo, tai niin kuin nykyinen some, vähän niin kuin jotenkin, että paitsi että siellä oltiin niin kuin tietysti paikan päällä. Että kasvotusta. Se oli vaikeampaa kommunikoida kasvotusta. Kyllä, nimenomaan. No nykyään on sitten menty näihin kaiken maailman, meillä oli tällä listalla vaikka mitä, niin ennen oli hyvin pohjalta. Niin. Mutta vielä sitä vanhoista kaupasta sen verran, että onko sulla jäänyt joku tietty tuote tai joku tietty haju tai tietty maku tai joku sellainen, mikä niinku vieläkin niinku leijuu? No siis kyllä, mullahan on sellainen hyvin vahva tuonne niinku hajumuisti jotenkin, että niinku määrätyt paikat on sellaisia, että jos vaikka niihin menisi niinku 30 vuoden päästä silmät sidottuna, niin sä tiedät heti missä ollaan. Niinku, että kyllä sellainen ainakin on, niinku, että muistan kyllä juuri miltä niinku tuoksui esimerkiksi Ylikylän kummassakin kaupassa ja jotenkin se sellainen on kyllä jäänyt. En mä tiedä oikein, niinku,
mistään tuotteesta nyt niinkään ei yhtäkkiä ole sellaista, mutta jotenkin se paikan sellainen fiilis ja haju, niin sen jotenkin muistaa. Mulla on jäänyt nämä tällaiset, niin kuin, muistan kun isä tai äiti nakitti, että haet kaupasta jotakin. Niin, siis kun niillä oli kaupassa se siivu, tehtiin tätä siivuja. Siivutettiin makka. Niin kotleritankota ja sitten kun se käärittiin voipaperiin, niin se rapi. No joo, no okei, kyllä nyt sitten kun siihen vedettiin teippiä, sitten se pantiin anorakin taskuun. Mulla itse asiassa yksi vanha mustavalkoinen valokuvakin 70-luvulta, missä mulla näkyy, en tiedä onko meetwurstia vai kotleri, näkyy anorakin taskusta. Ja sitten irtokarkit tehtiin sellaiseen muistatko sellainen kolmiomuotoinen paperitötte? Joo, sellainen niin kuin, joo, muistan. Paperitötte. Ne on jäänyt mieleen. Ja sitten Jim suklaapatukka. Jaa, se on niinku jo. Mä ostan sitä vieläkin. Sitä saa nimittäin vieläkin. Vanhojen hyvien aikojen muistoksi. Se maksoi muistaakseni 15 penniä silloin. Joo, aivan. Sehän oli muuten näillä siellä varastopileissä, jos näin voidaan sanoa, näillä kylänmiehillä, niin sehän ei ollut pelkkää niinku juomista. Kyllä siellä niinku kotleria myös otettiin palana. Se oli Siinä oli niinku se ruoka-aineympyrä. Oliko silloin kaupoissa muuten, hei, muistaaksä vielä, onko se niin paljon nuorempi kuin minä, että kun pullossa oli se, piti avata näin se. Siis se sellainen Niin. Joo, muista. Siis mullahan on vieläkin, tarkasti katsoo, niin näkyy peukalossa. Mulla on ei ole vieläkään parantunut. Joo, niillähän niinku sai. Joo. Mä en niinku osannut siis avata sillä ikinä. Niin, se oli aivan murha. Joo, kyllä. Mutta siis kaljapulloskin oli se. Jaa, sellainen. Siitä mulla ei ole mieltä. Sitten saisi olla pilsnerissä se läskipullossa. Joo, joo. Sitten se muuttuu, niin kun, että vedettiin sitä yli. Tuli joo. Niin kuin joku turvallisuusmääräys. No kai siinä rupesi olemaan niin kuin, että veri lenti joka kerta. Mutta se on jäänyt mieleen. Joo. Sitä sai aina jaffapullosta, kun veti. Niin. Tää mä oon polttanut saunan luukusta. Oliko alkoholilla osuutta? Ei mennä siihen. No niin, selvä, ei mennä. Oli, mutta pimeyskin oli suurempi. Niin, selvä. Hei, vedetään pikkusen happea välissä ja jatketaan kohta. Ja tervetuloa takaisin Junasta jääneet podcastin pariin. Täällä äänessä jatkaa 2 EGR-venttiilivikaista ruokarobottia, jota ei saa auttaa. No niin, tauko on pidetty ja sitten lähdetään miettimään, että missä vaiheessa tämä kaikki meni vituiksi. Niin, mitä tapahtui? Niin, joo, mulla on sellainen, tämä nyt ei tietysti pohjaudu mihinkään niinku faktatietoon, mutta jotenkin sellainen mielikuva. Mikä nyt niin, totta sekin, että koska nyt olisi pohjautunut, mutta niin kun miettii, jos me edelleen pysytään täällä 80-luvun alkupuolessa näissä kouluajoissa, niin jotenkin itsellä on sellainen mielikuva, että siihen aikaan, ainakin tuolla Ylikylässäkin, kun siellä ne 2 kauppaa oli, niin jotenkin, että silloinkin vielä aika paljon niin kuin moneen talouteen haettiin kuitenkin niin kuin periaatteessa kaikki ruokatavarat ja muut juuri näistä kyläkaupoista. Että, siis joululahjoja myöden. Niin, nimenomaan justiin tämä, ja nehän ei ollut mitään pelkkiä ruokakauppoja, vaan ne oli niin kuin sekatavaraliikkeitä oikein kaikessa sanan merkityksestä. Sieltähän sai niin kuin, että rakennustarvikkeista ala. Niin, ja jos ei jotain ollut, niin kaikki saatiin niin kuin tilaamalla ainakin sinne, että periaatteessa Lapuan Ylikylästä ei olisi tarvinnut siihen aikaan poistua muuta kuin perjantaisin viinakauppaan, että jos olisi niin kuin silleen miettiä, että kyllähän sitä sai periaatteessa kaikki tällaiset perusasiat. Mutta jotenkin kai se sitten niin kuin siitä kun me tultu sitten niin kuin eteenpäin, niin se jotenkin kun sittenhän oli jo sellaista tilannetta, että aivan kaikki siellä kylällä ei ollut niin kuin maanviljelijöitä, eli sieltä lähdettiin sitten niin kuin muualle töihin. Ja niin mä uskon, että siinä vaiheessa varmaan, kun suuri osa ihmisistä on niin kuin käynyt päivittäin vaikka nyt Lapuan keskustassa tai jopa Seinäjoella töissä, niin sitten on niin kuin sillä työmatkalla käyty hakees jostain isommasta marketista sitten tarjousten perässä, ja vähän valikoima on tietysti ollut laajempi, että kai se on ollut varmaan se aika iso syy siihen. Eikä silloin ollut varmaan kaikilla. No totta kai oli, mutta
mä väitän, ainakin muistaa itsekin, ei kaikilla ollut edes ajokorttia. Ei. Ja vaikka oli kortti, niin talossa saattoi olla yksi auto. Että ei sillä niinku rampattu koko ajan. Ei, totta. Just niin kuin puhuttiin sitä kauppojen määrästä, jos tiistailla oli, mitä mä sanon, 6 ja plus muut palvelut päälle. No en nyt tiedä tiistailla on tarkkaa väkilukua, mutta ei se nyt varmaan hirveän paljon isompi. No joo, oli se nyt jonkin verran, kun oli kersoja koulussa ja silloin lapsia tehtiin, nykyään ei, mutta niin ei mennä siihen. Mä väitän, että toi auto on yksi ja sitten nämä isot marketit, puhutaan automarketeista, ne varmaan vei. Että ei enää pysty hinnoilla kilpailemaan mitenkään, mutta silti mä ihmettelen, että jos sä lähdet niin kuin Lakaluomalta tai Ylikylästä tai Tiisteltä niin kuin hakemaan joka ikistä tavaraa kylältä, jos se jauheliha nyt on vittu 2 senttiä halvempaa, niin se on vähän tää, niinku, tää keskinen efekti, että siellä on saa joulukinkun jollakin ilman, tai niin sitten sinne menee 1 000 euroa. Sitten 1 000 euroa menee, mutta siinähän se onkin, että eihän se ole mikään tällainen järkiperäinen asia, vaan se on vaan, kato se fiilis. Mutta eikö noissa kyläkaupoissa just ole se fiilis? No niin kuin nyt, mutta sehän on vähän kai ainakin se, että mitä tahansa on niin kuin jotakin asioita on joskus, niin niihin kaikki tavallaan ne on itsestään selviä, kukaan ei pidä niitä minään. Mutta sitten kun ne on niin kuin 10 vuotta pois, niin sen jälkeenhän sittenhän niistä tulee se, että niissä olikin vaan muuten hyvä meininki niissä, niin kuin näissä kyläkaupoissa. Ja useinhan se on niin, että silloin kun se kyläkauppa siellä omalla kotikylällä vielä on, niin sitä ei ajattele miksikään, mutta sitten kun se laittaa niinku lapun luukulle, niin sittenhän yleensä monet niinku herää siihen, että aletaan itkemään, että kun kaikki palvelut niinku lähtee. Mutta silti sä et ole itse niinku käyttänyt niitä palveluita. Sehän on vähän sellaista. Kyllä mä väitän, että ehkä tämä digitaalimaailmakin on sotkenut tätä asiaa, koska kohta mennään tuohon verkkokauppaan muuhun juttuun, mutta se, että ihmiset ei kestä sitä enää, että sä meet kauppaan ja siinä istuu joku kylänmies portaille ja kysyt, että oottakapa saanut pessään. Juuri näin, kyllä. Että mieluummin swipataan kotona. Kyllä, sekin on totta. Ja nyt ennen kuin mennään tähän verkkokauppajuttuun, joka on käytännössä niin kuin tätä 247 kaupan tekemistä, niin tuli nyt mieleen vaan noista kyläkaupoista silloin ennen aikaa, niin kun nykyään on kaikki kaupat on niin kuin auki niin kuin käytännössä aina, eli niin kuin melkein koska tahansa sulla tulee joku mieliteko, että sä haluat ne, niin melkein aina on kauppa auki, joku kauppa, mistä sitä sai. Mutta silloin oli niin kuin Ylikylänkin tämä osuuskauppa, niin en mä nyt ihan varmaa, mutta olisiko se ollut jotenkin niin kuin aamu 8 niin kuin iltapäivä 5. Niin. Ja lauantaina se oli varmaan 9–1. Ja niinhän se oli täällä Lapuan keskustassa. Et siinäkin on tullut niinku todella iso muutos. Silloinhan piti niinku oikeasti miettiä, jos vaikka viikonloppuna tuli vieraita tai jotain, että pitää olla jotain tarjottavaa, niin sehän piti olla niinku selvä asia. Joo, että jos 5 jälkeen oli nälkä, niin sitten kalaa. Niin, kyllä, näin se on. Mutta se oli niinku, että tai jos kaljaa teki, niin kiljua piti olla. Niin, aivan. Ja kyllähän sitä varmaan tietysti aika usein ikään kuin oli varauduttu. Oli, mutta siihen piti varautua. Mutta ei siis, kyllä mäkin muistan, mä olin Alajärvellä töissä, niin sieltä Lapualle ajattelin, että tehtiin. Niin lämätiski saanut tehtiin johonkin, siis viinakauppa oli kanssa, ei se ollut lauantaina sitten, no oli auki, mutta ei, jos oli joku juhlapyhä 4 viikon päästä, niin se oli jo kiinni. Niin, kyllä. 3 viikkoa ennen juhannusta ja joulua kiinni. Kyllä, kaiken varalta. Kaiken varalta, mutta siis ei niitä ollut. Ja nyt sitten päästäänkin tuohon meidän lempiaiheeseen, eli tähän ATK. Ai että, joo, kyllä. No nyt tämä homma on muuttunut niin, että sä voit periaatteessa sohvalta ostaa vaikka niin kuin mitä. Ja kyllä. Mä vielä jotenkin ymmärrän, että sä tilaat kengät Kiinasta, mutta se, että sä tilaat jauhelihaa jollekin helvetin robotilla, niin joo. siis näitähän nyt
kun katsot jotenkin somevideoita, minkä tuossa törmää, niin ihmiset kuvaa näitä, kun nämä robotit... Ja nehän puhuu niille. Nehän aivan niin kuin elää jotenkin sitä omaa elämäänsä, ne robotit. Mä oon itse asiassa nähnyt niin kuin ihan livenä... Mä en ole vielä, luojan kiitos. Mä oon livenä nähnyt Seinäjoella tuossa Tanelirannan S-Marketissa, niin mä tässä kävin joku päivä siinä, en nyt muista edes miksi, mutta kävin, niin siinä oli semmoinen robotti ja ne kaksi myyjänaista niin kuin laittoi sen sisään niin kuin niitä ruokia, niin ne puhui sille niin kuin jollekin pikku tenavalle tai jollekin koiralle, tai ne niin kuin jutteli sille, ne oli niillekin jotenkin uusi asia. Eli tämä on nyt mennyt tähän. Joo, tämä on mennyt niin kuin tällaiseksi. Tämä kuvastaa, mä kirjoitin tänne Googleen, niin sanan ruokarobotti, niin ihmiset kysyvät myös, saako ruokarobottia auttaa? Kyllä. Ja sitten täällä ilmeisesti tekoäly vastaa. Roboa saa auttaa, mutta ei kannata lähteä esimerkiksi kantamaan kaupalle asti takaisin, sillä sitten alkavat hälytyssireenit soimaan. Niin mä en oikein nyt ymmärrä, että kuljetuksen hinta on alimmillaan 3,90. Sitten voi seurata sovelluksesta reaaliaikaisesti, missä se mönkii se vehe. Niin onko tämä nyt siis onko tämä nyt niin kuin uutuuden vietossa vai onko ihmiset nykyään oikeasti näin helvetin laiskoja? No varmaan molempia, mutta kyllä mä silti painotan tätä helvetin laiskoja, koska onhan nyt niin kuin tämähän on sama asia kuin että joku lihava lapualainen kohmelossa tai se niin kuin tilataan niin kuin esimerkiksi näitä volttikuskeilta, näitä sapuska, niin kuin rapularuokaa. Ja onhan sekin nyt jonkunlainen semmoinen, että jotenkin kertoo jotenkin siitä ihmisen laiskuudesta ja mukavuuden halusta, ettei niin kuin vittu viitti käydä niin kuin vaikka grillillä itse vaan. Joo, ajokunnossa. No se nyt voi olla tietysti, mutta kyllä niitä mun mielestä tilataan sellaisiakin aikaa, että ei ole ajokunnostakaan kyse vaan. Mutta koska Lapualla nyt ei toimi se, mutta mä täytyy sanoa, että silloin mä asun Seinäjoella, niin me ollaan pari kertaa tilattu jotain niin kuin pizzaa sillä lailla, että meille toi joku sen poika sen niin kuin ovelle. Mutta eikö sitä saa ruokaostuksiakin tilattua nykyään? Siis saa varmasti. Mutta... Muutakin kuin tällä robotilla. Kyllä. On nyt aika kornia, jos katsot tällainen lasten Scanian näköinen vehje. Niin. Pyörii jossakin lumihangassa. Justiin tämä, että niinku tämä Suomenkin niinku ilmasto, että kun miettii niinku talvia vaikka, niin ajattelisin, että onko niitä nyt aika lailla haastetta sellaisella robotilla, kun tuntuu, että ei pääse välttämättä neliveton maasturillakaan kulkemaan. Mä justiin törmäsin täällä internetin ihmeisessä maailmassa siihen, että ruokarobotti eksyy ravintolan terassilla. Ja sitten niin täällä oli myös, että kitkarenkaista huolimatta ruokarobotti juttui sohjoon. Joo. Mitä siellä tapahtuu sitten? Mutta siinä ilmeisesti ne paikantaa sen jostakin. Kyllä ne varmaan sitä pystyy seuraamaan, että kai se sitten haetaan pakettiautolla kotiin. En tiedä, ei mulla on jotenkin vieras ajatus tilata niinku kaupasta ruokaa jollakin sovellukseen. Kyllä siihen kuuluu vähän se tavaroiden tsekkaaminen ja hypistely. Kyllä, joo, mutta mä oon ymmärtänyt, että silloin kun oli tämä koronajuttu, niin siihen aikaan aika monet niin kuin tilas kaupasta näillä sovelluksilla, sitten ne kävi vaan hakemassa niitä valmiita paketteja. Joo, siis siitähän se lähti. Niin, siitä se lähti, ja silloin ihmiset varmaan mä oon ymmärtänyt, että edelleen, kyllä niin kuin, mun mielestä edelleen ihmiset aika paljon käyttää sitä, mutta ei se kyllä mä niin kuin yleensä käyn kyllä kaupassa, koska jotenkin, onhan siinä juuri niin kuin sanot, niin onhan siinä nyt vähän se juttu, ja samalla niin kuin sitten sekin, että mun mielestä, että jos mä nyt vaikka, ajattelisin, että mä haluaisin ostaa vaikka nyt tomaatteja kaupasta, niin luuletko, että jos mä laitan sinne sovellukset, että mä haluan niin kuin kilo tomaatteja, niin luuletko, että ne kun ne tekee mulle sitä kuormaa, että ne kaikki katsoo, niin kuin mitkä on ne Ei. Että niin kuin, että kyllä mä tykkään siitä, että mä itse vähän pystyn käydä katsoa sitten, mistä mä niin kuin maksan ja mitä mä sinne omaa ostoskärryyn laitan.
Mutta sitten toisaalta varmasti onhan nyt kaikkia niin kuin siis vanhoja ihmisiä ja semmoisia, joilla on hankalaa liikkuminen, niin ehkä se semmoisille on sitten taas. Et siinähän on taas sitten eri asioita, että tilaako sitä ruokaa niin kuin laiskuuttaa vai tilaako sitä sen takia, että ei itse pysty enää niin kuin hakemaan niitä. Että. No, kyllä nyt miettii omia vanhempia, niin kyllä niin kuin meidän äijältä ainakin jäisi tilaamattu, kun sillä ei ole älypuhelinta eikä mitään sovelluksia. Niin. Kyllä se saattaa olla siinä, vai on varmaan monella. 100 seteli kirjekyyhkyllä S-Marketti. Kyllä, no niin, on tämäkin totta. Vaihtorahat robotin mukana takaa. Siis tottahan sekin on, että varmaan monet nimenomaan, jotka ehkä niin kuin vanhuuden ja sellaisen asioiden takia niin kuin tarvitsisi sitä, niin niillä taas ei ole sitten mahdollisuutta käyttää eikä ole osaamista näitä sovelluksia. Sekin on totta. No mitäs tämä Temu? Tätähän ei voi sivuuttaa. Ei, tätä voi sivuuttaa. No se on vähän sellainen. Onko sä temuttanut? En ole kyllä. Mutta siis sen verran kyllä, että tiedän niin kuin homma ja mulla on joitakin tuttuja, jotka sieltä on tilannut. Ja mun mielestä se on niin kuin vähän sellaista, niin kuin, jos nyt ensinnäkin lähdetään siitä, että mitä tilaat ja mitä saat, niin jotkuthan joskus sieltä niin kuin saa tavallaan ihan sitäkin tavaraa, mitä on tilannut, mutta olen myös ymmärtänyt, että sieltä on tullut sitten, jos olet tilannut itsellesi niin kuin teepaidan semmoisella normaalilla mitoituksella, millä normaalistikin, niin ne saattaa olla sitten semmoisia niin kuin jollekin nukelle mahtuvia. Että. Mäkään en ole vielä tilannut sieltä mitään, mutta on sen verran selailun niin vaikka elektroniikan hintaa ja muutakin tavaraa, että on siinä käsittämättömän halpaa verrattuna. Mutta sitten sekin on fakta, että ei ne kyllä niinku samoja tuotteita ole. Ei olekaan, mutta mulla on siitä ihan esimerkki. Eli oot tilannut. Mä en ole tilannut, mutta yksi orkesteritoveri oli tilannut mikrofonia, laulumikkiä. Niin oli niinku siis, meillä oli niinku aito tuote oli olemassa ja sitten sieltä Temusta tuli se ja ihan samannäköinen paketti oli, ja ihan samannäköinen tuote niin kuin näin ulkonäöllisesti kyllä. Mutta sitten kun sä otit ne niinku sen aidon ja sen Temusta tilatun niinku käteen, niin se toinen niinku oli käytännössä ei painanut mitään. Ja se toinen, että ei ne niinku samoista aineksista tehty. Ei voi. Mutta jos tilaustiin tuosta kännykkätelineitä, kun ne maksaa niin 50 senttiä. Se. Tuossa niinku pikkurihkama. En mä lähtisi sieltä kyllä mitään niinku tietokonetta tilaa. En mäkään, ei mitään. Mutta sitä rihkamaahan sieltä on aika monet tilaakin ja sellaista kaikenlaista. Että en mä nyt niinku, mutta onhan sekin niinku aika outo asia siltikin. Jotenkin se, kuinka yleistä se on, että ja onko se sitten niinku moraalisesti, kuinka siihen pitää niinku suhtautua ylipäätään. Tervetuloa takaisin Junasta jääneet podcastin pariin. Täällä mielipiteitään huutaa 2 Nakkilan pyörän ja mopon vakioasiakasta. Paappa Makkonen ja sihteeri Välimäki. Kuten Välispiikistä voi huomata, niin palataanpas pikkusen ajassa taaksepäin. Hyviin aikoihin. Tuossa kun pidettiin taukoa, niin keskusteltiin siitä, että olihan näitä tilausjuttuja ennenkin. Ne ei ollut vaan missään kännykän päässä eikä missään muussa, vaan kyseinen Nakkilan pyörä ja mopo, muuten äsken googletin, niin edelleen sieltähän tilattiin erilaisia viritys- ja varaosia. Kyllä. Me ollaan pidetty siis sitä firmaa pystyssä jonkin verran. Siis sieltä tuli se kuvasto, muistatko? Joo, kyllä. Ja sitä sitten valittiin ja sitten lähetettiin kirje ja sitten postiennakolla. Kyllä, niin olikin joo. Sitten oli, mikäs se oli toinenkin, joku Moposport tai joku tällainen. Ne oli mun mielestä niin kuin 2 sellaista, mistä on supersporttiosia tilattu. Tehomäntä ja tehoputki. Mitä nyt eturattaat ja takarattaat. Ja mitä milloin? Delorton 18 millin kaasut. Kaasutin. Joo, näin on. Ai että se oli hienoa. Ja mä muistan edelleen sen, että olihan se niin kuin mahtava, kun sä teit sen tilauksen ja sitten odotella sitä postia. Ja se oli vähän niin kuin jouluaatto sitten, kun se tuli. Oi, mutta siinä oli sekin jännä, että sitä ei voinut seurata reaaliajassa. No ei se vaan tuli. Niin, no totta. Totta, mutta onhan sitten, jos nyt näitä muistellaan, niin
jos nykyään on kaikki nämä Spotifyt ja muut suoratoistopalvelut niin kuin musiikki, niin silloin oli tämä Fatserin musiikkikerho. Oi! Sieltähän tuli niin kuin väkisin aina se joku kuukauden levy, jos et sä muistanut sitä erikseen perua. Se oli myös mahtava Kai Hyttisen parhaa. Niin. Se oli niin kuin mahtavan bisnesidea jotenkin, että eihän niitä sitten heti... Mä en muistanutkaan, mäkin ollut siinä Joo, niin, mäkin olin, ja sitten mulle on tullut myös kaikenlaista Reijo Kallio, viikonloppu isä, LP-levyjä, ja sitten kun ei niitä ollut muistanut perua, niin ei niitä jaksanut sitten takaisin laittaa. Jotenkin noissa on enemmän tunnelmaa. Onhan siinä nyt niinku, siinä on henki päällä, siinä on. Sieltä tuli voi vittu mikä. Sitten se palauttaminen oli niin vaikea, että ei vittu lähteä. Sehän oli tehty hankala. Olisi täytyy ostaa jotain postimerkkiä satasella ja vittu se oli niin vaikea, että joo, se oli tehty oikein tarkoituksella niin, että se oli liian vaikea. Ei voi sivuttaa tätä erotiikkamaailmaa, koska sehän on nykyään niin kuin tehty kanssa, niin kuin se on tässä näin klikkauksen päässä. Joo, mä en ole vielä siihen tutustunut, mutta pitääpä illalla oikein puhelimesta katsoa. Hyvä, kun tuli puheeksi. Mutta se, että niinku muistaa ennen, kun tilattiin jostakin Ruotsista, mä muistan VHS-pornofilmiä, ruskeassa kirjekuoressa eri lähettäjän nime. Joo, kyllä. Kylän posti. Niillä oli oikeastaan sellainen palvelu. Jos muistatte, se mainostettiin oikein, että sä voit tilata täältä huomaamattomasti. Joku dildo, ja se tulee jollakin kukukkalähetyksen nimen. Kyllä. Eri lähettäjän nimet. Kyllä. Siinä on oikein mainostettu palvelu. Joo, kyllä mä sen tiedän, ja kyllä se varmaan niinku, itse asiassa oli niinku aivan elinehtokin siinä, että se tuli eri nimellä. Että sehän tuollaisi niinku jossain pienessä kyläyhteisössä, niin jotenkin kuulostaa niinku ankealta mennä hakemaan sitä pakettia, jos siinä on joku dildon kuva, niinku 30-senttinen tekokulli niinku siinä kannessa heti. Aha. Kylänmiehet niin. Siinä joutuu niinku esitellä tuotteen monelle miehelle jo ennen kuin pääsee. Jaa, sä lähdit tuolla linjalla. Jaa, sä tuolla linjalla. Ja nuo huonoksi, kun on homma mennyt. Mutta joo, siis kyllä sehän on totta, että niin kuin näin, tänä päivänä kun miettii näitä kaikkia nettipalveluja, niin jotenkin ajattelee, että ne on niin kuin tämän päivän keksintöjä, mutta ei ne ole, että ne kun ruvetaan miettimään. Olihan sitten, oli sellainenkin, no ei se nyt mikään deittipalvelu tietenkään ollut, kun oltiin niin kuin ala-asteella, mutta muistan semmoisenkin, että oli tämmöinen, se jotenkin niin kuin mun mielestä koulusta, niin kuin se oikein piti joku opettaja, oikein niin kuin, ei nyt ehkä pakottanut, mutta niin kuin, että piti hommata tällä ulkomaankielinen kirjeenvaihtokaveri. Mäkin muistan, että mä jollekin kirjoitin sitten jollekin likalle. Ja mä en muista yhtään, mistä se on, mutta englanniksi mä sille kirjoitin. Ja sehän oli tällaista hello, I am a boy. Englanniksi. Nimenomaan englanniksi. Hello, I am a boy, how are you? Osastoa. Ja sitten sieltä musta tuli joku, mutta mun mielestä niin kuin meidän kirjeenvaihto jäi niin kuin siihen yhteen kertaan. Että sieltä tuli niin kuin mulle yksi kirje takaisin ja sitten mä mun mielestä vastasin vielä siihen varmaan vähän samalla osastolla, mutta sitten on ollut hiljaa, ei sitten enää tullut takaisin, että kai se ajatteli, että ei jumala, tässä on mitään järkeä. Kielimuuri. Siinä oli kielimuuri, muuten varmaan olisi. Tämä kielimuuri, mähän on nyt edennyt mun koripallouralla, valmentajauralla. Mä oon ollut tuolla naisten korisliigan joukkueessa vähän apukoutsina. En ole mitään sopimusta tehnyt, mutta olen käynyt auttelemassa. Tähän asti ei ollut mitään ongelmaa, kun ollut suomalaiset pelaajat, mutta tällä viikolla tulee jenkit. Mä oon hionnut jo monta yötä. Mä siis ymmärrän hyvin englantia, mutta siis tää puhuminen justiin tää hello, I'm your coach, let's play ball. Joo, eli sä ymmärrät hyvin englantia, mutta kukaan ei ymmärrä sun englantia. Juuri tää. Mullahan on niinku, vaikka niinku periaatteessa, mä nyt en ole mikään hirveän jännittäjä tyyppi niinku näin, mutta jotenkin englannin kielellä niinku toimiminen jossain, se on niinku itselle jotenkin kova paikka. Joo, niinku siis edelleen näin, niinku ihan, että jos suinkin on mahdollista, jos niinku porukassa on joku muu, että en ole yksin, jossain tulee tämmöinen tilanne, että pitää joku ulkomaalainen tulee kysymään vaikka, että sä tajuat kyllä, että se Jouni se kysyy nyt, että mistä mennään sinne ja tänne ja tonne vaikka jotain niin kuin näin, niin
jos siinä suinkin on joku muu, niin mä sanon, että kysyt tuolta. Ja tämähän on itse asiassa pätee tuonne kauppamaailmaan. Nykyään kaikki englanniksi joka paikassa. Minusta meidän äijän oli tuolla Hartwall Arena oli silloin aika uusi juttu. Ne oli äijäporukalla katsomassa, olikohan nyt jääkiekko, varmaan jääkiekkopeliä, Tisten kylän miehet. Niin Repahan tuli sieltä kotiin, kato, se oli syönyt koko päivänä mitään. Ei, se oli kaikkia hot rocksia, ei hän tiennyt mitään. Kotia äiteen kalaperun. Vuorokausi Helsingin syömättä. Joo, hankalaksi oli tehty sekin homma siellä. No mites miten me saadaan nyt tää, kun ollaan tässä Sydänkylän miehet asialla, niin miten me saadaan tää homma nyt niin, että noi pienet kyläkaupat niin kannattaa. Ja nythän on keksitty tällaisia, no nääkin nyt on näitä automaattijuttuja, mutta nyt on kaikkia tällaisia. Mä panin tänne oikein ylös, mitä mä tänne kirjoitin. Lasit. Totta kai. Lasit, eli Hybrid Sale ja Mini Smartia. Eli nämä on tällaisia kauppoja, tiisteen joulu itse asiassa tulossa tällainen kauppa. Eli nämä toimii niin kuin, käsittääkseni 24/7, että sä pääset sinne pankkikortilla sisään ja sitten sä jotenkin kuittaudut sieltä jollakin lailla pihalle. Kuinka muuten luulet, että ensinnäkin nyt pitää kysyä, että meinaatko käydä varmasti, meinaat käydä tutustumassa. Totta kai pitää kannattaa. Kuinkahan me osattaisiko me ostaa sieltä? No, pitää olla joku mukana, joka vähän neuvoo. Mä veikkaan, että mun kohdalla tulee ongelmia, mullahan loppuu heti vieteri, mutta mä mietin vaan tällaista, että niin kun, mä ymmärsin kuitenkin niin, että siellä näissä näitä on siis kaupungeissa, mutta nyt näitä on niin kuin tuonne sivukylille tehty, että saadaan palvelua, että niissä on niin kuin sitten kuitenkin henkilökunta paikalla jonkun tietyn aikaa viikosta. Mikä on tietysti ihan hyvä. Eli silloin saa vaan keskikaljaa ja tupakki. Joo, kyllä. Mutta muina aikoina siellä myydään peruselintarvikkeita ja se on niin kuin automaattikauppa. Ja tähän niin kuin perustellaan, niin kuin, joo, ymmärrän palveluna, mutta sitten niin kuin, että ikäihmisille, mutta sitten taas, että kirjaudu pankkikortilla, tai siis ilmeisesti se on niin kuin maksukortilla sisään. Toivottavasti siellä ei tarvitse näpyttää mitään pankkitunnuksia, koska sitten se töppää aika monella. Kyllä, mutta en mä usko, että siellä tarviikaan. Että... Mutta tässä ehkä teknologia on nyt, no, pitkin hampain. Niin, no mä justiin katsoin, että nyt on vaikea sanoa, että ole ystävällinen ja sano vaan. Pitkin hampain ehkä tunnustettaisiin voi olla idea. Niin kuin oppisi vaan käyttämään, joo. Mä en vieläkään mä en ole niin kuin ihan varma, mutta jos mä kävin kuuntelemassa tämän kaverin, joka nyt ympäri Suomea on, niin hän oli kyllä erittäin vakuuttava kaveri, joka kertoi sitä, että kai nämä sitten niin kuin toimii, että mutta mä vaan niin kuin mietin, että miten ihmiset, kun ne tähän kaasti on malttanut käydä kyläkaupassa, niin nyt, että pitää tehdä kortin kanssa kikkailemaan ja muiden kanssa, miten saatan olla väärässä todennäköisesti. Toivottavasti on väärässä. Joo, kyllä varmaan kaikki, jotka niin kuin siihenkin tuollaiseen bisnekseen lähtee, niin kyllä kaikki varmaan niin kuin tiedostaa juuri tämän, ettei se mitenkään itsestään selvää ole, että niitä kaikki kylänmiehet alkaa niin kuin automaattisesti käyttää, mutta onhan toi niin kuin kaiken kaikkiaan toi homma siinä mielessä tullut, että jos ajatellaan, että äsken puhuttiin siitä, että joskus 80-90-luvulla, kun ne kylät alkoi, niin kuin, niistä porukka muutti kaupunkeihin ja niin kuin näiden palvelujen ja kaikkien tällaisten työpaikkojen perässä. Ja kylät niin kuin tyhjeni paljon, niin onhan ne nyt onneksi niin kuin viime vuosinahan on ruvennut aika lailla niin kuin taas näyttämään, että sinne on vähän niin kuin sitä muuttovirtaa niin kuin sinne kyliin päinkin, että on paljon tällaisia niin kuin nuoria paria, jotka niin kuin haluaa nimenomaan muuttaa sivukylille ja tavallaan niin kuin arvostavat vanhoja rakennuksia ja haluaa niitä pelastaa. Ja sitten toisaalta on tullut, niin kuin, kun vaikka sä nyt näistä nettiverkoista, niin
välitäkään, niin onhan ne toisaalta mahdollistanut sen, että sivukylälläkin keskellä peltoja niin voi tehdä etätöitä, monet tekee nykyään, ja niin kuin mäkin teen paljon. Ja minähän olen ollut varmaan Lapon ensimmäinen etätyöntekijä. No se, niin tietenkin. Niin hullulta kuin se kuulostaa. No se kyllä kuulostaa. 2000-luvun alussa tein kaikki, kun mä olin Helsingissä. Niin, aivan. Mähän tein tuolta mun mökiltä kaikki kesät modeemiyhteyden kautta. Että kyllä, että siinähän oli silloin ne omat haasteensa justiin siinä modeemiyhteydessä, mutta juuri nämä yhteydet, kun ne nykyään toimii niin kuin sillä lailla vähän niin kuin ajatus. Niin sisään meni käytännössä niin, että jos mä myin jonkun orkesterin keikan, vaikka Pelle Miljoona Rockersilla siihen aikaan, niin jos mä myin jos myin 1 tai 2 keikkaa siinä päiväaikana, aina en kyllä mennyt sitäkään, mutta jos myin, niin sitten mä tein sillä järjestelmällä, tämä mun silloinen työnantaja Pomo se oli ATK:ssa niin kuin edellä. Se mahdollisti se etätyö jo silloin, mistä ei kukaan kuullutkaan. Niin, aivan. Mä muistan, kun mä olin kaikki kesät makasin siellä mun mökillä, ja ihmettelin, miten sä teet täältä töitä, mä otan etään. Joo. Toki se myyntihän tapahtuu puhelimella, että sehän voi, mutta siis mä pystyn tekemään kaikki sopimukset ja paperiassa. Niin, eli mä kirjoitin sen sopimuksen sinne järjestelmään. Yleensä illalla myöhään sitten mä painin sitä lähetän. Niin aamulla se oli perillä. Aamulla se oli perillä, jos ei se ollut katkennut kesken kaikki. No jos nyt summataan tämä meidän keskustelu niin kuin yhteen, niin meillä oli niin kuin, hyvät puolet oli jossa kyläkaupoissa se niin kuin, ihmisten, että kaikki tuntee toisensa, se on toki myöskin huono puoli joidenkin mielestä. Eli atmosfääri, tunnelma, kylänmiehet, hajut. Kyllä, seksuaalikasvatus. Kaikki nämä. Ja sitten, mutta hei, yhtä asiaa ei vielä puhuttu. Mitäs mieltä sä oot näistä hemmetin isoista marketeista? Niin kuin? Että jos sä nyt Seinällä menet niihin isoimpiin marketteihin, niin jos sun pitää hakea sieltä, nyt saadaan vaikka vanupuikkoja, niin onko työläs homma? Säkin ei ole kävellä. Niin ja siis ei löydä mitään. Ensinnäkin, kun itse kun on niin kuin siis, kun mä tiedän, on tuttuja, jotka on innokkaita siis kaupaskävijöitä ja jotka niin kuin saattaa ihan huvikseen lähteä kuluttamaan näihin jonnekin Ideaparkkiin niin kuin päiväänsä, että saa vähän siellä. Ei ole niin kuin oma juttu ollenkaan, että mähän on siis siinä mielessä niin kuin huono asiakas, että jos mä tarvin vaikka niitä vanupuikkoja, niin mua ei kiinnosta yhtään maksaako ne jossain niin kuin pikkusen enemmän vai vähemmän, vaan mä selvitän niin kuin, tai mietin sen, mistä mä saan niin kuin helpoin. Sä tutkin netistä, missä on halvimmat vanupuikot. Mua ei kiinnosta se, vaan mua kiinnostaa se, että mistä sen saa niin kuin helpoiten, jos sitä tarvii. Että jos noin, onhan niissä sitten puolensa, tietysti joku tällä Ideaparkkikin, että jos sä tarvit niin kuin monesta liikkeestä jotain, niin onhan sen tavallaan yhdellä auton parkkeeraamisella tietysti siellä tulee liikaa mailia kenkien alle, kun etit jotain yhtä tavalla. Ja sitten toisaalta tietysti, mihin se nyt on, mikä nyt joku keskinenkin perustuu, että jos sä menet keskiseltä hakemaan niin kuin tarjouksesta jotain, niin sittenhän sä ostat niin kuin aivan törkeän paljon tavaraa sieltä, mitä sä et ole aamulla vielä tiennyt edes tarvittavassa, että sehän on vähän sama näissä kaikissa, se, että tulee ostettua kaikenlaista turhaa. Siinä mielessä ehkä, en tiedä, mutta jotenkin oma kokemus, mä jonkun verran olen käyttänyt näitä nettikauppoja, tilannut esimerkiksi niin kuin musiikkitarvikkeita nettikaupan kautta, niin en mä sitäkään, se on niin kuin tavallaan, että mun ei tule siinä haksahdettua mihinkään, niin kuin, vaikka vois, niin en haksahda mihinkään tällaisiin niin kuin yllätysostoihin, vaan mä ostan vaan eri lähettää nimellä. Niin. Että helpoiten mulla on, niin kuin, että jos mä lähden paikan päälle niin kauppaan, niin mulle saattaa sieltä jäädä sitten ostoskoriin kaikenlaista turhaakin tavaraa. Että. Mä oon siis todella huono tilaamaan. Nyt tilasin Ransitin liukuoveen keskuslukon jonkun kytkimen. Se maksoi joku 13,5 €. Sitten mä lähdin sitä hakemaan Lapuan K-Market Alangon toimituspisteeltä, niin kun pääsin siihen tiskille, niin mä huomasin, että siinä puhelimen viestissä lukee, että se on Kauhavalla. Eli mä tilasin, siinäkin tuli jo heti virhe, Kauhavalta piti hakea. Kyllä. Toki emäntä sen sieltä haki loppujen lopuksi, mutta kumminkin. Mutta sitten mä tilaan todella, varmaan olisi järkevää tilatakin joskus, mutta mä oon jotenkin tällainen
palveluihminen. Kyllä mä tiedän. Jotenkin. Mua närästää esimerkiksi jopa niinku ravintoloista tai huoltoasemalta, että sun pitää palauttaa ne tarjottimet itse sinne. Se ei mun mielestä aina ole palvelu. Kaikki pitää saada jättää siihen. Kyllä, joo. Mä ymmärrän tuon näkökulman ihan hyvin. Mutta siinähän se onkin, että nämä ihmiset tottuu niin äkkiä sitten kaikkeen. Niin kuin esimerkiksi justiin tämä astioiden palautus, niin no sua se vieläkin ottaa hermoa, mutta aika monihan siihen on niinku tottunut, koska se on kuitenkin ollut jo... Se ottaa hermoa, että näinhän se menee. Pikkuhiljaa ihminen tottuu kaikenlaisen. Mä muistan sen, kun niinku tästä asioihin tottumisesta vaan, että kun silloin oli vielä tupakkimiehiä, kun alkaisi tulla nämä tupakkilakimuutokset, ettei enää saanut käytännössä niinku poltella missään. Ja muistan, se tuntuu aivan käsittämättömältä asialta aluksi niin kuin jotenkin, että ei voinut niin kuin ravintolassa esimerkiksi poltella kännissä niin kuin pöydässä, mikä oli ollut niin kuin siihen asti aivan itsestäänselvä asia. Mutta niin kuin siihenkin sitten kumminkin vaan aika äkkiä tottuu jotenkin. En totu vielä. No siis on tottunut, mutta sitten yksi asia, tässä itsepalveluhommassa mua niin kuin kauppojen tiskillä, en käytä ikinä, aina meidän palvelut kassalle. Joo. Mutta siis jos pitäisi mennä, niin mua ärsyttää sitten tämä Suomen lainsäädäntö, että joo mä ymmärrän, että missään itsepalvelukaupassa ei voi olla kaljat jollakin avoinna, kun suomalaista vie ne kaikki sieltä. Mutta sitten tämä kaupan itsepalvelukassa, niin kun sulla on kauppa, joku marketti auki, sulla on siinä helapäätä ja maitoa ja leipää ja juustoa ja pastakastiketta. Sitten jos otat sinne sekaan yhden tölökin olutta tai lonkerota, imaisemassa tuo saunan päälle. Ei voi enää mennä. Sitä yhtä tölkkiä ei saa. Joo, ei. Hylky. Joo, ei, kyllä mä tiedän. Tää holhoaminen. Joo, ja sitten vielä justiin tästä tölkistä, jos hakisi niinku saunajuoman, niin se, että jos kello on jotain, että jos kello on niinku illalla 8:55, kun teet ne normaalit ruokaostokset, ja siinä niinku että pitäisikö laittaa illalla napposauna lämpiämään ja ottaa tuossa. Ei, sitä. Se otetaan sinne kassaneiti, ottaa sen sinne johonkin hyllyyn. Joo, ei, jaha, selvä. Heti tulee semmoinen olo, että vittu, joo, kyllä. Ei jumala, yli 50 on mies, ei yhtä saunakaljaa. Ei ysi jälkeen. No, onko tää nyt pureskeltu tää kauppa-asia? Tultiinko me niinku mihinkään johtopäätökseen? Ei, mä tiedä sitä. Tultiinko me pienet kyläkaupat, ok, isot marketit, ei ok. No siinä nyt on aika hyvä. Miten tämä itsepalvelu? Jäämme odottamaan tilanteen kehitystä. Niin, tutkitaan. Ruokarobotit naurettavia. Sekin on muuten mielenkiintoinen justiin tämä, että nämä ruokarobotit, että minkälainen muuten, tiedätkö niin kuin minkälainen, niin kuin kuinka kauas ne kuljettaa? Ei mulla ole. Mutta Ylikylään ei saa varmaan Tanelirannasta. Kaipa siinä on joku samanlainen esto kuin näissä skuutis, että ne sitten jossain vaiheessa kääntyy kotiin. Sivukylästä jää puoleen väliin. Tästä saatan jo kävelläkin. Taksilla. Niin, taksilla. Mutta hei tää oli kiva lätinää taas kauppa-aiheesta ja palaamme seuraavassa jaksossa uuden aiheen kerran, joka kuitenkin on hieman samanhenkinen, mutta hyvää jatkoa kaikille. Moro. Oikein hyvä. Junasta jääneet. Isäntinä Sihteeri Välimäki ja Paappa Makkonen.